periaatteessa kenestä vaan vaan voi tulla niin kuin hyvä, hyvä ihmisten johtaja, mutta mutta lähtökohtaisesti sun täytyy olla kiinnostunut ihmisistä. Mm. Et jos, jos ei ihmiset ihmiset kiinnosta, niin aika vaikea on sitten saada ihmisiä ihmisiä johdettua. Fili Rimpsis, kiitos kovasti kun olet siellä. On Ruuki Bronxcast jakso numero 112 tulossa ja äänessä tuttuun tapaan studiaimäntä Arttu Käyhkö. Jos ohjelmamme on sinulle uusi tuttavuus, kyseessähän on siis markkinointitoimisto Ruuki Communications Oyn podcast, jossa aiheet liikkuvat yrittäjyyden, markkinoinnin, viestinnän, liiketoiminnan kehittämisen, tänään johtamisen ihmeellisessä maailmassa. Ja vieraana johtamisessa tänään puhumassa meille Business Joensuun toimitusjohtaja Tomi Haaring. Tervetuloa. Kiitoksia. Tosi kiva, kun kiireellisesti ehdit. Ihan pieni promo ennen kuin päästetään Tomi vauhtiin, niin nythän edetään siis lokakuun alkua 2022, kun tämä tulee ulos, ulos ja kaikki tietenkin hikihatussa ja pääpunaisena miettii ensi vuoden markkinointia ja viestintää. Ja meillähän on siihen työkalu tällainen auditointi, jossa kirkastetaan lähtötilanne ja, ja poimitaan yrityksen tavoitteisiin peilaten, niin, niin, niin tämmöiset nopeimmat – Tietyllä tavalla kehittämisen kohteita. Se on toiminut hyvin. www.ruuki.com.fi kautta auditointi, niin käykää tsekkaamassa ja lisää linkikin tuonne tuota muistiinpanoihin. Niin erittäin hyödyllinen on ollut uskallan näin, näin väittää. Ja rahat takaisin, jos to toteatte toisin. Mutta hei, mennään tämän päivän aiheeseen. Kerro ensin, kuka olet, mistä tuut. Joo, kiitoksia. Business Joensuun toimitusjohtajana maaliskuusta alkaen toiminut Tomi Haring Ja moni on kysynyt sitä, että mistä tulit tänne ja, ja siihen on ollut tietyllä tavalla hauska vastata, että mm. no, hän tuli Joensuuhun opiskelemaan jo vuonna 1993 ja pienen kalkulaation kun suorittaa, niin yli puolet elämästäni on täällä asunut, niin kai mm. mä nyt sitten täältä mm. oon. Joo, mistä alkuperä? No, mä oon syntynyt Etelä-Suomessa ja Pielavedellä, Pielavedellä Pohjois-Savossa viettänyt, viettänyt, nuoruuden ja lapsuuden ja, ja siitä pieniä savolaisia kommervenkkejä varmaan omassa luonteessa on. Joo, okay. Hyvä. Ja nyt tota, mitäs, äh, kerro ammattiurastasi hieman, että tosiaan nyt puolisen vuotta luotsanut bisnesjoensuutta ja sitä ennen kerran olet ehtinyt toimia muun muassa. No joo, siitä jos lyhyesti, lyhyesti pakittaa, pakittaa reilu kymmenkunta vuotta, niin toimitusjohtajana. Tämä on nyt neljäs organisaatio, missä olen, joo. olen toimitusjohtajana, niin Varatahilla ja Anritsilla Varkaudessa ja, ja, Närhellä nyt sitten, sitten Joensuussa Ennen tätä tehtävää ja, ja sitä ennen useita vuosia vaimoni on sanonut, että vetit aikaasi lentokoneessa ja se pitää kyllä täysin no. paikkansa. Eli kansainvälisen liiketoiminnan parissa muun mm. muassa Perloksen palveluksessa aikanaan niin no. on tullut maailmaa kierrettyä ja hotellia nähtyä. Tuliko kiintiö täyttyä? Onko ikävä niitä aikoja? No tuota, sanotaan näin, että mielelläni lähden vapaa-ajan matkalle. Joo, <laughs> niin, kyllä. joo, joo muutamia, muutamia kavereita on, on on, se, on, niitä matkustuspäiviä jonnekin verran ker, kertynyt, niin tuota, kertoo, tuota, klamori on kyllä kau kaukana. No joo, mutta toki silloin, silloin on lähdettävä, kun kutsu, niin, kutsu käy totta, ja, totta ja, ja, vaikea on kansainvälistä liiketoimintaa hoitaa, kyllä. jos, jos kotona kyllä. istuu. Kyllä, joo. mä on täysin, täysin ymmärrettävä. Jostain tuntuu, että se onpa hienoa, kun pääset matkustamaan, niin rajansa kaikille. Nimenomaan. <laughs> nimenomaan. Hyvä. Hei, tota, mitä Joselle kuuluu? No kiitos. Ihan, ihan hyvää, hyvä kuuluu. Että, tota, osana niin kuin omaa, omaa, perehtymisprosessia, niin viime keväänä tuli aika paljon kierrettyä, kierrettyä yrityksiä heti siihen, siihen, kärkeen, vähän toista sataa. Ja se antoi semmoisen hyvän peruskuvan siitä, että miten, miten, alueella menee näinä vaikeina aikoina, mitä nyt kohta kolme vuotta koronaa ja, hmm. ja tuota, sitten kaikki, kaikki muut. Ja nyt syksy on sitten meillä ollut, ollut vahvasti strategia, strategiatyöhön liittyvä, eli päivitetään meidän, meidän tuota strategiaa ja varsin, voi sanoa, haastavissa olosuhteissa. Ja. Miten tota, noin, noin summaus, ymmärrän, että siellä monenlaisia firmoja mahtuu siihen reiluun sataan, mutta tota, niin millainen fiilis siellä oli keväällä niin, niinku, Erittäin positiivinen. Jopa, jopa voi sanoa, että tietyllä tavalla olin, olin niin hämmentynyt siitä, että miten positiivinen fiilis, yrityksillä oli huomioiden juurikin jo monivuotisen koronan ja, ja sitten – helmikuun lopulla alkaneen sodan, niin, niin, niin semmoinen vahva tulevaisuuden usko oli ja on on minusta vielä edelleenkin, mm. vaikka tässä nyt pelikaani on iskenyt turpiin niin monta kertaa mm. eri muodoissa, mutta, mutta se semmoinen sitkeä pohjoiskarjalainen yrittäjyys, niin se kyllä paistaa, paistaa läpi. Toivotaan, mm. että päästäisiin pikkuhiljaa pikkusen helpompiin aikoihin. Joo, mm. tänään itse asiassa olin hallituksen puheenjohtajamme Karttusen Harrin kanssa puhumassa, puhumassa hallitustyöskentelystä niin toimitusjohtajan näkökulmasta ja hallituksen puheenjohtajan näkökulmasta niin tuolla kauppakamarin hallitus aamussa. Ja sitten Toivasen Antti eli kauppakamari Toimari ja Pekan kanssa ja kyseli samoja, niin kyllä sielläkin oli, että viesti oli se, että kyllä tässä niin olosuhteissa näihin ihan positiivisesti fiilikset on ja kyllä. luvutkin ihan tukee, tukee sitä, että, <laughs> tota, vaikka sitä on Venäjän kauppaa hävinnyt ja, joihinkin se on is, kovasti, kovasti, mutta tota, ei silleen syytä synkkyyteen sitten kuitenkaan tässä kohtaa. Ei missään nimessä. Ja siinä tietyllä tavalla nämä karjalaiset kauppamatkustajat, jotka vuosisatoja mm. on tottunut jo katsomaan vähän maakunnasta ulospäin, niin, niin sitä henkeä on, on onneksi vielä, Joo. vielä hyvin olemassa. Hei, tota, kiva, kiva, kuulla ja, ja hyvin, hyvin, mitä ilmeisimmin lähtenyt hommat. Ja, tota, käytiin läpi tuossa muutama päivä sitten tästä tätä keskustelua pohjustettiin ja kysyin sitten sulta, että mikä olisi semmoinen teema, minkä ympärillä meillä, siinä kun keskustelua tota, kävisit ja sieltä tuli, että johtaminen, nimenomaan ihmisten johtaminen ja sehän vaan passaa, mutta tota, miksi valikoitui tällainen teema? No tietysti varmasti olisi ollut useitakin, useitakin teemoja, teemoja mistä, mistä keskustella, mutta, mutta jotenkin ensinnäkin koen sen, sen niin kuin omaksi alueeksi, jopa omaksi, omaksi vahvuusalueeksi. Ja, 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 taas sitten toisaalta, että jos meinaa saada, saada niin kuin asioita johtamalla aikaiseksi, niin kyllähän se mitä suuremmassa määrin on niiden ihmisten, ihmisten johtamista. Joo. Miten tota, että koet sen omaksi vahvuusalueeksi? No tietysti jonkun verran on saanut, saanut palautetta, palautetta siitä, että, että on, on niin kuin, ihmiset on sen oman minun tyylin kokeneet niin kuin, mm. niin kuin mieleiseksi ja, ja, ja se pitkälle sen, sen perusteella. Mm. Plus, että se tuntuu mukavalta. Ei sillä, että olisi ruvennut väittää, väittää vastaan. Usko, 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 aina ainas, aina, usko. saa väittää vastaan ja kyseenalaistaa. Na, Natkaisin, että se on, tota, jos lähdetään tästä nyt, tästä nyt sitten tota, liikkeelle, niin että johtaminen on totta kai kehitytään, opiskellaan, on työkaluja ja niin poispäin. Onko se missä määrin se on persoonakysymys? Voiko kaikista lähtökohtaisesti niin kuin leipoa jollain aikajänteellä ihan vähintään ok johtaa vai pitääkö siinä olla tietyt, tiet tietty persona, että se, se niin kuin luonnistuu? Sanotaan, että se on varmaan helpompaa toisille kuin toisille, mutta taas itse uskon kyllä siihen, että niin kuin harjoittelu tekee mestari, eli periaatteessa, periaatteessa kenestä vaan, vaan voi tulla niin kuin hyvä, hyvä ihmisten johtaja, mutta, mutta lähtökohtaisesti sun täytyy olla kiinnostunut ihmisistä. Jos, jos ei ihmiset, ihmiset kiinnosta, niin aika vaikea on sitten saada ihmisiä, ihmisiä johdettua. Muistan aikanaan, aikanaan tuota, eräs hallituksen, hallituksen puheenjohtaja eräs yhteydessä kysyi minulta, että Tomi, otko, otko sä enemmän asioiden vai ihmisten johtaja? Ja hetken aikaa mietin sitä, että asioiden vai ihmisten. Että hän sä voi johtaa niitä asioita, jos et sä johda ihmisiä. Mm. Että ihmisten kauttahan ne asiatkin, asiatkin tapahtuu. Kyllä. Mutta voiko sanoa olevansa asioiden johtaja, kun vain ymmärtää, että Miten, miten, se, miten se toteutuu. Minä nimittäin vaimoni kanssa kävin, kävin, tätä keskustelua parisen viikkoa sitten. Oli ihan hauska, kun se tuli, tuli meillekin tuossa taustatuksessa. Ja, ja, ja tota, hän, hän, taas, taas niin kuin, oli ihan hyvät perustelut, argumentit mm. niin kuin sitä, että, että tota, voi, voi, sanoa, voi kokea olevansa tietyllä tavalla asioiden johtaja, että, että tota, kokee ylpeyttä siitä, että hommat etenee niin kuin pitääkin, pitääkin mm. mutta, tota, Ymmärtää, että ne ei etene, jos ei pysty johtamaan niitä ihmisiä. Että onko tämä vähän tämmöinen munakana-juttu? On se varmaan osittain munakana juttu ja, ja sitten tietyllä tavalla voidaan ajatella, että jos pannaan nämä janalle, Janan toisessa ääripäässä asiat ja toisessa ääripäässä on ihmiset, niin, niin näkisin, että kumpikaan ääripää ei ole hyvä. Mm. Eli, eli jos olet ihan puhtaasti asioiden johtaja ja jätät ihmiset niin tietyllä tavalla olet tunteeton mm. ihmisiä, ihmisiä kohtaan, välinpitämätön ihmisiä kohtaan, niin, niin lopputulos ei varmasti ainakaan pitkässä juoksussa ole hyvä. Se ehkä toimii parhaiten semmoisessa tilanteessa, missä pitää tehdä rajuja rajuja toimenpiteitä, reivauksia ja, mm. ja, ja muuten, muuten niin kuin vahvassa muutosjohtamistilassa. Ja vastaavasti taas sitten se janaan toinen pää, että mm. jos olet niin ihmisten johtaja, että, että, että sitten, sitten niin kuin vähäisemmässäkään määrin haluan loukata kenenkään tunteita ja, ja muuta, niin eihän silloin saa myöskään niinku, niinku päätöksiä tehtyä ja vietyä asioita eteenpäin. Siltä ja väliltä löytyy no. se löytyy se vastaus, mutta, mutta edelleenkin näen, että niinku, jos sä et pysty ihmisiä johtamaan, niin et sä saa niitä asioita no. aikaiseksi. Ja, ja tuo varmaan tuo, tuo suhtautuminen tietyllä tavalla, jos ajattelee, että ihmiset on instrumentti tavoitteiden pääsyyn, niin se on niinku aika – Tietyllä tavalla ikävä lähtökohta. Ja olen itse kanssa katsonut myös korvaan se, että jos ihmistä puhutaan niin resursseina, että mihin kyllä itsekin syyllistyy, syyllisty, että nyt tarvitaan se... myyntiin resurssiin, niin, kuin, niin kuin, ehkä niin fiksummalta kuulostaa, että nyt tarvitaan myyntiin hyvä, hyvä ihminen. Mm, hyvä tyyppi. Niin, hyvä, hyvä tyyppi. tyyppi. Kysytään tässä välissä, Matti, millainen, tuotta, mitä antaisit minulle arvosanaksi johtamisesta asteikolla 90? Nyt on paha. Matti, me palataan. Niin tota, mulla on näköjään vielä vähän tekemistä tässä. Mut tota, Sä et ole maksanut riittävästi. En, en, en selkeästikin ole. Tota, mitä SE kehität itseesi johtajana? No tietysti menetelmiä monia, mutta, mutta yksi on, on se, että niin kun mä pyrin, pyrin jatkuvasti saamaan palautetta siitä, miten Mä OON toiminut. Ja nimenomaan rehellistä palautetta. että – että tuota, semmoinen joo-joo-palaute, että joo. Joo, kyllä hyvin, hyvin meillä menee, niin, niin valitettavasti semmoisen arvo on ihan puhtaasti nolla. Mm. Ja, ja nimenomaan pyrin kaivamaan sieltä niitä, niitä tuota, tekijöitä, missä, missä kehittyä. Vähän samalla tavalla kuin, kuin, niin kuin henkilöstö kohdatessa, niin mä, mä oon jo vuosikausia aina esittänyt kysymyksiä, että miten meillä menee. Mm. Ja, ja, ja sillä, sillä olen pyrkinyt selvittämään sitä, että ylipäätään miten, miten henkilöllä itsellään menee, miten meidän välillä menee ja, ja niin poispäin. Toki tässäkin on kyllä kerran polkassut tyhjään. Muistan. Muistan omassa tavallaan lähtökeskustelussa sitten erästä organisaatiosta yhden työntekijän, joka, joka sanoi, että että mä olisin toivonut, että olisit vähän enemmän niin kun, ottanut häntä huomioon ja kysynyt, mitä, mitä hälle kuuluu. Mä oon mm. kysynyt sulta monta kertaa, että miten meillä menee. Mutta hän oli kokenut sen, sen niin kun eri tavalla, että se ei ollut riittävä henkilökohtainen. mutta tässä tullaan niin kun tietyllä tavalla siihen siihen johtamisen ja, ja ihmisten johtamisen tietynlaiseen niinku kulmakiveen että, että on on viestiä ja on se viestin vastaanottaja mm. Ja miten aina varmistat sen, että niin kuin ymmärretty samalla tavalla asioita, ja. niin tekee, tekee tästä niinku erittäin haastavia Joo. ja mielenkiintoisia. Joo, se mielenkiintoisia. On. niin tekee, tekee ja, ja viestintä epäonnistuu aina. No tutkittu, tutkittu, tutki, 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 paitsi vahingossa, että se on ihan tutkittu. Ja mitä pitää kehittää, niin on viestintä, viestintä, ja Ky viestintä. Kyllä, kyllä mm. se näin on. Ja, ja mekin, mekin tota, tehdään myös tämmöisiä sisäinen, sisäisen, viestinnän keissejä. Ja sieltä nousee semmoisia niinku juttuja, että itse kun me luultiin, että kaikki on hyvin ja, mm. ja sitten – ihminen lähti loppukeskustelussa, no minä mm. luulin, että vaikka, että tuo uusi kone tulee korvaamaan minut, vaikka mm, <laughs> tilanne oli aivan mm, toinen mm. Niin todellisuudessa. Että se, sitä, se, sitä, kannattaa niin miettiä. Ja tuo on niin myös, myös, mielenkiintoinen. Itsehän kun tuota, ensimmäisen työurani tein, tein tuossa niin jää, parissa, niin siellä on aika monenlaista johtajuutta. voin, mm. <laughs> voin kertoa varsinkin siihen aikaan. Niin, muista yksi koutsi oli, että se niin tuli, että hei Arttu, mitä kuuluu? Ja minä nuorena poikana, sitten oli kiva, että valmentaja tulee, tulee kysymään. Ja sitten rupesi, aukoisin suun, niin se, lähti pois. Ja, oli jäänyt koulutus siltä osin, että, mm. peläiltä pitää kysyä, että mitä kuuluu, mutta sit, silloin sillä olisi vielä kertoa, että <laughs> sitten myös kuuntelee, ja. kuuntelemaan sitä, että, että, tullaan myös siihen toki, että onko se sydän mukana tässä niin mm. vuorovaikutuksessa, kiinnostaako se aidosti vai onko se, että jossain kurssilla on sanottu tai, mm. tai missä ikinä, mm. että vähän kuulumisia, että aina ei silloin tällöin muodon vuoksi, niin tota, nämä on kaksi aika lailla eri, eri asiaa. se, se aitous on. on tullaan mm, niin sanoit. Kyllä. sanoit kyllä siitä, siitä asiasta. Miten tota, sanoit, että et, tota, pyrit, pyrit niinku keräämään semmoista rehellistä palautetta, niin mitkä on ne, on ne kanavat siihen? Onko se tyypillinen niinku, tämä vanha kunnon kehityskeskustelu vai, vai miten siitä käytännössä teet sitä? No keskustele ja se on, oikeastaan yksi semmoinen... semmoinen tota jos ajattelee tätä, tätä nykyistä tehtävää, niin pieni, pieni haastekin nimenomaan liittyy ajankäyttöön. Mä mielelläni keskustelen ihmisten kanssa kasvotusten. Että sähköposti Sähköpostijohtaminen esimerkiksi on mulle hyvin, hyvin vierasta. Ja tietysti keskustelu ottaa aikaa, mutta tuota, näkisin, että se on se paras, paras tapa saada, saada sitä palautetta niin, niin töissä kuin kotirintamalla. Kotirintamalla toki sitä tulee ihan pyytämättäkin. Tota, onko semmoiset perinteiset kehityskeskustelut kerran vuodessa, kahdesti vuodessa, niin onko ne taakse jäänyt elämään sun mielestä? Että se on semmoinen me meka mekaaninen johtamisen väline, että nyt mulla syyskuussa mä kysyn porukolta, että miten meillä menee. Onko se vähän niin kuin last season vai mm. miten näet? Siinä on puolensa. Siis niin kuin se... Se, mikä siinä on hyvä puoli, että on aikataulutettu vaikka se kevät- ja syyskeskustelu, niin on, että se tulee, tulee tehtyä. Mm. Mutta ehkä, ehkä oleellisempaa siinä, että, että toteutetaanko se tämmöisenä aikataulutettuna keskusteluna vai tapahtuuko se sitten, sitten kahvittelun lomassa tai lounalla tai, tai missä vaan, niin on se, että millä tasolla ja, ja mm. ennen kaikkea sillä mi, mi, minkälaisella suhteella sitä keskustelua käydään. Tarkoitan siis sitä, että, että ollaanko siinä niin kuin aidosti, onko molemmat aidosti mukana mm. vai onko se vaan, että no hei nyt meidän pitäisi nyt tämä kehityskeskustelu hoitaa tästä alta pois. Mm. Että minulla on tässä tämä planketti, että olet tämmöisiä ja tämmöisiä vasten, oletko ihan tosissaan ai olet, no selvä. Tämä oli mm. tässä, oliko sulla kysyttävää? Mm. Mm. Itse suosin enemmän sitä, että niitä keskusteluja käydään, käydään niin kuin matkan varrella. Joo. Mutta, mutta sitten taas toistepäin, ettei vaan kävisi niin, että joku jäisi sitten huomio huomioimatta niin kuin ihan tahattomasti, niin siinä mielessä on hyvä, että on myös joku struktuuri. Kyllä. Tämä tuota, koronahan ei ainakaan helpottanut esim- esimiesten niin tehtävää, että oltiin ensin pitkään niin kuin, tietyllä tavalla ei, ei ollut niin kuin kasvotusten kontakteja välttämättä ollenkaan, se oli niin kuin video videovälityksellä ja sitten tämän jälkeen edetään, edetään, edetään varmaan ihan pysyvässä tässä hybridimallissa, joka on sitten taas sitten oma, oma maailmansa mm. niin kuin hallita, hallintajohtajan näkökulmasta annetaanko siinä tiettyjä vapauksia tai niin kuin täydet vapaudet vai pitääkö olla tiettynä päivänä konttorilla ja no eihän meillä ole, isommissa organisaatioissa ei ole edes työpistetä välttämättä enää mm. porukalla no sekään ei onnistu ja niin tämmöistä puljaamista ja, ja tota, muuta niin ei se niin kuin helppo laji ole, mutta ää, miten sinä näet itse, että onko suomalaisilla johtajilla, voi mennä vaikka vähän tota, rajatumminkin PK-sektorin tai miten, miten ikinä haluat, niin realistinen kuva siitä omasta johtamisestaan. Käytit tämmöistä termiä kuin johtamisen kupla, että ajatellaan, että me kaikki on niin kuin hyvin ja tota, todellisuudessa niin siellä, siellä niin kuin kipuilla aika pahastikin. Niin varmaan riippuu tilanteesta. Jos ajatellaan, ajatellaan vaikka pk jotka on lähtenyt, lähtenyt niin kuin uudisraivaajana tekemään sitä, sitä uraa ja, ja tuota, selvinneet monista, monista vaikeuksista ja, ja sitten organisaatio kasvaa. Niin kyllä mä näen, että jossain vaiheessa se johtaja itse saattaa muodostua kasvun esteeksi. Mm. Et se, et se, se toimii jonkun aikaa ja, ja, ja varsinkin sillä tavalla, kun sä pystyt, pystyt pienemmässä organisaatiossa suoraan, suoraan niitä niitä työntekijöitä ohjeistamaan, mutta, mutta sitten kasvun, kasvun myötä nyt tilanne muuttuu ja, ja, ja tota, monessa tapauksessa niin, niin se, sen yrittäjän aika tulisi paljon paremmin käytettyä jossain muussa roolissa kuin mm. johtaja. Kaikista ei ole johtajaksi se se on, mm. niin kuin, se on ihan hyväksyttävä. Se on yksi rooli monen muun, muun joukossa ja, mm. ja, ja tuota, sen mukaan kannattaa toimia, mikä varsinkin jos sinulla on varaa valita että missä roolissa siinä, siinä orkesterissa tai siinä joukkueessa toimit. <coughs> Joo, tuo on hyvä Tee pointti, koska pois. Niin, ei se tarkoita sitä, että <coughs> jos olet yrittäjä tai vaikka toimitusjohtajakin, että sinä olet se päävastuullinen HR-tyyppi. HR se, se, se kannattaa, että <coughs> varmaan monet niinku ajattelee, että minun on pakko nyt, vaikka tämä ei ole minulle vahvuus eikä tämä on mukava enkä ole hyvä tässä, niin minun on pakko tämä hoitaa, koska <coughs> vakanssini on tämä. Ja vähän vastaava asia on se, on tietysti työelämässä yli, ylipäätään, että monesti, että olet pätevä siinä työssä, niin sinusta tehdään sitten tiimin tiiminvetäjä tai osastopäällikkö tai muuta, vaikka jos niinku mitään edellytyksiä, mikä on tosta vaan tyhmää. Sitten periaatteessa se työ, missä, missä, hän toi niinku lisä, lisäarvoa sille, sille niin työpaikalle, niin vähän niin kuin katoaa ja Kyllä. yritetään laittaa ihan väärän botti. Kyllä, juuri näin, että siinä, siinä, voi herkästi tapahtua kaksi virhettä, että menetetään hyvä asiantuntija mm. ja saadaan huono johtaja. Että johtaminen, musta johtamista välillä tuntuu, että sitä, sitä, vähän niin kuin toisaalta mystifioidaan, että se on niin kuin hienoa, hienoa ja, ja tuota, hauskaa. Jos haluat maailman yksinäisimmän ammatin, niin rupeat toimitusjohtajaksi. Mm. Niin, tuota, se on yksi rooli. Se on mm. yksi rooli siinä siinä tuota joukkueessa tai tai se on yksi yksi instrumentti. No se on kapellimestari tässä mm. tapauksessa, niin siinä siinä orkesterissa, mutta mutta hyväkään johtaja ei pysty tekemään kaikkea, kaikkea yksi, yksin, mutta vastaavasti taas jos sillä vähän huonommalla johtajalla on hyvä joukkue, hyvä orkesteri, niin, mm. niin se soittaa aika hyvin. Et se on yksi mm. yksi tehtävä monien muiden, muiden joukossa ja, ja tuota, sitä ei musta pidä, pidä, ei aliarvioida, mutta ei, ei toisaalta liikaa korostaa. Että, että, se, se kokonaisuus ratkaisee ja se, että meillä on parhaat, parhaat pelaajat tai parhaat soittajat, niin se näkyy lopputuloksessa. Joo, ja se on hyvin keskeinen ju, juttu, tar, niin kun tietyllä tavalla – Merkitys kasvaa, koko ajan tulee nämä niin nuoremmat sukupolvet, niin niiden suhtautuminen työhön on hyvin toisenlainen niin kuin vaikka meidän is isillä tai, tai tuota, minu, minun, ikäluokalla reilusti alle 50, mutta <laughs> kuiten, kuitenkin, että tuota, se kyn kynnys vaihtaa, niin on aika matala ja varsinkin, jos se koetaan, että se arvomaailma ei ole nyt sellainen, missä minä, minä haluan olla niin kuin mukana, niin siellä ei hirveästi niin, oikeasti mietitä, että sitten siitä, <laughs> niin Tämähän on niin kuin, tietyllä tavalla myös, myös korostaa sitä johtamisen tär tärkeyttä, että siellä ei tatti ota sitä porukkaa niin kovin pitkään istuu ja, ja, sitä yrityksen yritykset kult kulttuurin merkitystä. Kyllä. Et jos, jos niin kun tämä hybridityö omalla, omalla tavallaan on tuonut ja tuo, tuo, haasteita johtamiselle, niin vielä enemmän näen, että tuo, tuo sitten nämä vanhempiaan viisaammat nuoret sukupolvet, kun ne tulee, tulee työelämään. Että semmoinen perinteinen, perinteinen niin kuin, tai ehkä perinteinen työpaikkauskollisuus esimerkiksi, että kun nyt kerran olen tänne päässyt töihin, niin täällä minä pysyn niin kuin pysyi äitini tai niin kuin pysyi isäni, niin tätä, tätä ei ole, vaan se, se, tarinan merkitys ja sen, sen työpaikan tuota kiinnostavuus, sen arvot, miten se ylipäätään suhtautuu hmm. niin kun ympärillä olevaan yhteiskuntaan, niin ne hmm. merkkaa paljon. Hmm. Plus, että sitten, sitten arvostetaan myös niitä muita elämäosa-alueita, että, hmm. että se auto, palkka, asema niin, niin, niin niillä on merkitystä. Hmm. Se, että on mielenkiintoinen työ, jossa kokee olevansa osa jotain, jotain niin kuin hyvää hmm. kokonaisuutta, niin se ratkaisee. Kyllä. Mä en tässä tos, myös tässä markkinoissa viestinnässä, niin, niin tota – Kyllä tämä missio Aika tärkeä keskusteluaihe, Kyllä. että Kyllä. minkä takia tämä firma on olemassa ja tuota, mitä se ilmenee että ja viestinnässä ja muussa, niin vaikka se saattaa tuntua tämmöiseltä niin konsulttien höpinältä, niin siinä on aika iso merkitys Kyllä. lähtökohtaisesti. Kyllä. Että... Ja, arvoilla. ja arvoilla. Voin, voin tunnustaa, että niin kuin jossain vaiheessa itse, ja ehkä on ollutkin, ja kaikki yhtiöt ei ole sillä tavalla, että se on ollut, vaan ollut, että ne otetaan nyt kolmesta viiteen arvoja on tässä, että se ei välttämättä ole kuvannut sitä hmm. toimintaa. Mutta entistä arvo on tullut, kun se 50 on ylitetty. Kyllä, kyllä, kyllä se, se niin kuin näin on. Ja tota, mitä sinä näet, sivusin tuossa jo vähän sitä yrityksen kulttuuria, että varsinkin kun mennään isompaan organisaatioon, niin ei se HR-johtaja tai toimitusjohtaja, kuka, kuka ikinä siis nimellisen vastuun, vastuun tästä tota, henkilöstöpuolesta niin kantaakaan, niin ei se voi olla joka paikassa niin kuin, niitä arvoja sinne... Niin kuin, väkisin back viemässä ja veivaamassa joka, joka välissä, että kyllä se pitää niinku tulla sitten jossain kohtaa sisäsyntyisesti, niin miten sinä suhtaudut tähän niin kuin yrityksen kulttuuriin ja mit, mistä, mitä se koet, että tuota, tämä on tosi va vaikea vähän niin kuin, että miten, miten sinä rakennat brändin tyyppinen mm. asia, asia, mutta tuota, mitä elementtejä, niin selkeitä yrityksen kulttuuria, arvot mainittiin, missä jo mainittiin, niin mitä, mitä muuta tässä tulisi mieleen? No se on todellakin laaja. Kiitos, kiitos tästä helposta <tots> kysymyksestä. <tots> <tots> Mutta tuota, ensinnäkin, jos, jos, nyt ajatellaan sitä kulttuuria, niin mä näen kulttuurin tietyllä tavalla liimana, liimana, että se liimaa sen porukan yhteen. Se antaa sille porukalle ne, ne toimintamallit niissä tilanteissa, missä, missä tuota ei, ole, ei ole aikaisemmin, aikaisemmin, oltu. Ja, ja se on oikeastaan kaikki, mitä, mitä siitä niin kuin jää, kun riisutaan näitä ulkoisia, tekijöitä pois. Et sanan mukaisesti kulttuuri on, on niin kuin siellä organisaation seinissä ja DNAssa. Ja ennen kaikkea poikkeuksellisessa tilanteessa, mitä nyt sitten tässä esimerkiksi viime, viime vuodet on edet, edetty, että ei ole sitä valmista toimintamallia, miten toimitaan, niin sieltähän se tulee. Se tulee kulttuurista tavallaan sen organisaation selkärangasta, että miten, miten toimitaan. Ja, ja siinä, siinä toki sitten johtajilla ja johtamisella on, on niin kuin iso merkitys, että, että sananmukaisesti sitä organisaatiota viedään, viedään niin kuin edestä johdetaan edestä käsiä ja viedään, viedään niin kuin yhdessä eteenpäin. Totta, ja tämähän nyt tietyllä tavalla myös silleen tämä kult, kulttuuri liittyy hyvin vahvasti niin brändi esimerkiksi sillä tavalla, että hyvinä aikoinaan nämä molemmat Kyllä, lähtökohtaisesti rakennetaan. Että, että, tota, ja, ja, tai niin kuin niin kuin markkinoinnin viestinnän kehittäminen. se on niin kuin, nyt tässä meidän maailmassa esimerkiksi vähän niin pöljää, että kun kauppa käy ja, ja homma, homma, luistaa, niin ei me, ei, me tarvita hmm. tätä ja ei me tarvita tätä. tätä. Ja se perusta rakentamatta niin kuin ihan oma, omaa niin hölmöttä, hölmöttä, hölmöt, kun sillä olisi resursseja ja sitten hmm. pystyisi pystyy satsaamaan. Ja sitten kun se tuota, suoranne niin muuttuukin, niin ei, ei, ole. ei ole sitä brändiä, ei ole tunnettu tai ei, ei tietyllä tavalla puuttuu se, niin kuin se kivi, kivijalka. Niin, hmm. niin, niin tähän ei, ei, ei nyt lähtökohtaisesti kannattaa syyllistyä. Joo, ei. Se on vähän tietyllä tavalla vähän niin kuin, niin kuin tuota, vaikka urheilussa, niin, niin sitten sitä, sitä kisasuoritusta varten sunnon on tehtävä, tehtävä, ne harjoitteet mm. hyvinä aikoina ja niissä rauhallisissa olosuhteissa samalla tavalla. Niin, niin jos, jos ja kun kilpailu kovenee ja, ja, ja tuota, on tarve menestyä, niin jos sä et ole tehnyt sitä pohjatyötä kunnolla, niin, niin viimeistään siinä vaiheessa Kyllä. se karahtaa kivillä. Kyllä. Totta, mitäs näet, tämä nyt sitten kuitenkin johtaminenkin on kaksisuuntainen tie ja tullaan siihen keskusteluun ja tullaan siihen, että henkilöstönkin pitäisi niin lähteä myös, myös niin kuin asioita, että se kulttuuri on hyvä ja silloin työkaverilla on hyvä olla ja viestintä kulkea ja niin poispäin. Niin, mitä, mitä, mikä näkemys sulla on, että onko henkilöstöllä pääsääntöisesti niin kuin riittävästi ymmärrystä, että miten vittumaista se mm -hmm. jo, johtaminen pahimmillaan voi olla yksi näistä. Että onko siellä empatia myös niin johtajakohtaan, että okei, nyt ei ole Artula para, paras päivä, mutta mm -hmm. ehkä me ymmärrämme, mutta Artulla tietysti ei aina voi olla huono päivä, mutta sitten sit täällä ei ole enää, enää kiva, kiva, olla. Mutta mitä sinä näet sen? Niin, mitä tarviiko niitä johtajia ymmärtää? Niin. Tuota näkisin että pääsääntöisesti pääsääntöisesti kyllä on mutta, mutta on toki myös tilanteita joissa on niin ollut, ollut joskus organisaatioissa missä on semmoisia ihmisiä jotka ei yksinkertaisesti antaudu johdettaviksi eli, mm. eli, eli enkä tarkoita mitään alisteista asemaa tässä vaan se että jotta, jotta pystyy johtaja onnistumaan siinä johtamistehtävässä niin kyllähän sitten pitää niin nämä roolit, roolit tiedostaa ja, ja edelleen haluan korostaa sitä, että mitä suuremmassa määrin se on niin kuin semmoista, semmoista, yhteistyötä ja, ja vuoropuhelua. Eihän, eihän, tuota, orkesterissakaan kaikki voi olla kapellimestareita tai kaikki voi olla huilunsoittajia. siellä pitää olla, olla niin kuin erilaista, erilaista, osaamista ja sitten se pannaan vaan, vaan niin kuin kauniiseen muotoon ja nautitaan, nautitaan lopputulemasta. Et, et, Kyllä minä uskoisin, että pääsääntöisesti, pääsääntöisesti niin kuin tämän päivän modernissa organisaatioissa ymmärretään se, se roolitus ja, ja se, että, että tuota, jokaisessa tehtävässä on omat hyvät ja omat huonot puolensa. No, no. tota, Miten tärkeää on... Että, henkilöstöllä on semmoinen tietynlainen iso, iso kuva tekemisestä, eli nyt tätä, tätä on muun muassa käyty tätä keskustelua niin yhden, yhden asiakkaan kanssa, jota, jo, johon tämä Venäjä, Venäjän tilanne niin kuin vaikuttaa, ja, ja olen puhunut siitä, siitä sitten niin niin sisäisviestinnän näkökulmasta, että, mm. että, että minä koen, että se olisi niin tärkeää, että Epä, epä, että sammutetaan ne, liekit, ne, ne, liikit, ne, ne, ne lähtee, lähtee, rojahtamaan, että olette nyt yli, yli avoimia tämän niin mm. että tästä me, asiasta me tiedetään, tästä asiasta me ei tiedetä, että tämä selviää ja muuta. Niin miten siinä näyttää, että millä tarkkuudella, tarkkuudella te, te, yrityksen vaikka taloudellinen tilanne pitäisi olla henkilöstö ihan, ihan, viimeisenkin niin kuin ihmisen, ihmisen tota, tiedossa? Kyllä, kyllä musta pitää olla. Mä oon, on ainakin niin omassa – omassa johtamisessani ehkä välillä ollut, ollut liiankin, no ei voi sanoa, että liian avoin, mutta niin kuin pyrkinyt olemaan hyvin avoin. Toki sillä, sillä tuota, kommentilla, että ne, ne asiat, mitä katsauksissa on käyty läpi, niin ne on sitten firman sisäisiä, hmm. sisäisiä, sisäisiä asioita. Mä väitän, että se helpottaa sitten mahdollisissa niin kuin muutosneuvottelutilanteissa esimerkiksi sitä, hmm. sitä asian viestimistä, että on, on tuota tiedossa ja on itse asiassa käyttänytkin tätä tämmöistä, voi sanoa, jatkuvaa, aikana, jolloin puhuttiin yhteistoimintaneuvotteluista, niin jatkuvaa YT-menettelyä, YT-vuoropuhelua. vaikka ei varsinaisesti mitään oltu tekemässä, niin koko ajan, ajan, riittävän tarkka tilannekuva siitä, mitä, mitä tapahtuu. Siinähän on semmoinen positiivinen lataus siinä yt No siinä siinä, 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 tuota, siinä ei ole sitä, mutta kun, kun sitä sitten niin kuin tehtiin jatkuvasti, kyllä, kyllä. Niin, niin siitä hävis hävisi se negaatio, jota, jota josta nyt sitten itselläkin niin kuin isommista organisaatioista on kokemusta, että se on kirosanaan verrattava kyllä, kyllä. Vaikka, vaikka siinä niin kuin kuitenkin lähtökohtana on, on se että sitä yritystä Pyritään pelastamaan mm, ja kyllä. pyritään säilyttämään se, mikä siinä siinä, siinä hetkessä on, on tuota, mahdollista. Ehkä se muutosneuvottelu on parempi termi? Koska on terminä ehdottomasti, ehdottomasti, mutta minusta niin riittävä tilannekuva pitää olla. Mutta taas sitten toisaalta, niin ei, ei pidä, pidä niin kuin rasittaa henkilökuntaa niillä asioilla, minkä, minkä takia Tomi saattaa nukkua huonosti niin, tai joku kyllä, muu saattaa kyllä. nukkua huonosti. Et siinä on, Se on taas sitten johtajan, johtajan niin kuin itse itse määritettävä. Mm. Että kyllä avoimuus, avoimuus mistä on, se on yksi, yksi avoimuus, rehellisyys ja, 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 ja niin kuin näissä, tässä teemassa niin oikea aikaisuus, mm. ajankohtaisuus niin on niitä kantavia voimia. Joo. Ja sitten semmoinen tietysti myös, että on, mitä on tässä yrittäjänä nyt joutunut opettelemaan, niin, monessakin niin mielessä että myös johtajan pitää olla itselleen armollinen. Ette, kyllä me olen täällä joskus sanonut porukalla ihan suoraan, että nyt niin kun, ei, ei tää, tota, hen, henkilöjohtaminen tietyllä, tietyllä tavalla nyt ollenkaan sitä, mitä se pitäisi olla, että mulla ei itse asiassa nyt ole ollut voimia parempaan ja mm. pahoittelen tätä. Ja, ja se, on, se, on, se, on, se on, saatu ihan, ihan järkevä. Rehellisyys on ihan hyvä. on myös mm, hyvä, kyllä. hyvä se, niin paha, paha sen, sen sijaan, että, tota, niin, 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 niin yrittää, yrittää, peitellä niitä omia heikkouksia, niin ei, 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 se ole tätä päivää senkään. sekään. Ei, ei, ei. ei meissä jokaisissa, jokaisessa, on kehitettävää. Kyllä. Tässä on näin, jos kuvittelee, että ei ole kehitettävää, niin tota, silloin on mennyt pahasti vikaan. Mm -hmm. <laughs> tota, kiitos Tomi, erittäin, erittäin tota, hyvä, hyvä keskustelu. Tästähän pystyisi puhumaan vaikka, vaikka tota, koko yön, mutta äh, kerro loppuun, että tuleeko mieleen sellainen sinun tähän asti sen johtajaurasi oikein huippuhetki. Ymmärrän, että niitä on paljon, paljon varmaan semmoisia mikroonnistumisia, mutta tuleeko semmoinen iso asia niin miellä, että että, että, että taputit itse ansaitusti selkään, että hyvin hoiduttu Tomi? Tota, niitä on onneksi, onneksi niitä, niitä on useita ja, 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 ne on oikeastaan, niiden yhteinen nimittäjä on se, että on, on niin joukkueena onnistuttu. Joo. Et nimenomaan, nimenomaan porukalla, porukalla onnistuttu. Ja oma rooli on sitten ollut, ollut osa sitä, sitä orkesterointia, mutta, mutta, ennen kaikkea se, että joukkue on voittanut, niin se on, niistä jää hyvä meille. Saat, saatu oikeasti jotain konkreettista aikaiseksi. Hyvä. Kiitoksia Tomi ja Harin erittäin paljon. Kerron vielä immeisille, että mistä sinut saapii kiinni, jos joku haluaa jatkaa juttua, vaikka nyt sitten johtamisesta ihan saapisi soitella. Numero löytyy tuolta Business Joensuun sivuilta. Joo. Mielelläni, mielelläni, keskustelen. Tota, tähän vielä sen verran liittyen, niin onko tämä johtaminen semmoinen, mistä sinä myös niin kuin puhut ja ehkä, ehkä koulutat ja tarjot näkemystä vaikka nyt asiakasyritykselle tai muuta. No jos, joku, jos, joku, haluaa kuulla, niin <coughs> mielellään se on, se on, se, että se on keskeinen osa, osa tietysti yritys, yritysten johtamista ja, ja, ja sillä lähellä omaa sydäntä. Joo. Hyvä, kiitos. Kerro vielä jotain, mitä harva tietää. Voi herra, jästäs, niitä olisi vaikka kuinka paljon. Mutta tuota, otetaan yksi tuore. Olen ollut samassa juoksukilpailussa, missä, missä samana päivänä, samalla radalla syntyi maailman ennätys. Okay. Sen verran voin sanoa, että tämä ei ollut sadan metrin juoksu. <coughs> Kiitos äh, tuhannesti vielä kerran Tomi, Tomi Haarin. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Me lähdetään tästä vatikassa pitämään kehityskeskustelua. Ja ensi viikolla taas uuden, uuden vieraan voimi, Moikkelis!